Morjes, pienen teknisen muistiongelman jälkeen, niin jatketaan. Laitteessa vai meissä miehissä? Laitteessa muistiongelma. Pientä huumoria tähän väliin vai? Joo, älkää suhtutu. Me ollaan vähän tämmöinen. Strömbergki jäätiin ja seuraavaan pakettiin oltiin menossa ja jatketaan siis saman tien seuraavasta paketista. Ja... Eli jos Strömbergistä jää jotain kesken, niin ei kommentteja, koska kaveri ei oikeasti ole sen kummosempi, niin ei ole tarvitsisi esitellä se. Ei ole sen kummosempia tietoja Strömbergistä. Että... Mäkin jonkun verran jääkiekko on seurannut jonkun verran aika paljonkin, mutta siis mennyt ohitte nykyään. Seuraavaksi Joonas Kalliola Jukureilta. Ja Jukureissa pelannut, mutta tokaa kautta vasta, vai ekaa kauttaa liigatasolla, että hän on aika koko ajan kulkenut Jukureiden mukana. Joo, ehkä Jukureiden kanssa. Nyt on ehkä viime päivinä vasta oikein, mäkin olen ruvennut kaverista kuulla, nyt on ruvennut niin kuin liigatasolla tehoja tuleen. Joo. Seuraavaksi kysynnän ehkä käytiin läpi aikaisemminkin, että Ville Korhonen. Kyllä, käytiin läpi. Sitten löytyy Peter Tiivola. Ja sitten Tiivolasta, no se on Bluesissa pelannut aika paljon, että Lukossa nyt pari kautta meni. Nyt on tokaa kautta putkeen Lukossa, että tietenkään kun Bluesissa ei voi enää pelata, niin niinpä. Se on vähän hankala lähteä enää jatkamaan Lukossa. Sitten seuraavaksi Jasper Lindsteni. Ja aika hyvä, että tokaa kautta vasta liigatasolla, mutta siis Tutossa ja TPS:n ajunnuissa pelannut. Kyllä. Ainakin. Joo, siis mulla ei ole sen tärkeämpää tietoa kuin sulla. Ei mullakaan. Kaveri tänä vuonna vasta. Se on vähän niin kuin, vähän niin kuin ottaa pinnan alla enemmänkin. Että on, että ei ole niin lupaus ollut, että olisi mieleen. Riope Elimäki, mikä on muistaakseni aika pitkään paljonkin tullut, mutta siis on ihan Pelitassa ja Pelikaanissa, se on kolmatta kautta. Pelitassa pelasi muistaakseni jonka 3-4 kautta, mitä kerran selvittelin hieman. Ville Niemisen alaisuudessa muun muassa. Kyllä. Sitten viimeisen, kokonaisuudessaan viimeiseen pakettiin. Jossa on auki. Haetaanko lisää? Niin äkkiä, äkkiä kerkee juokseen. Ei kyllä itse asiassa enää. Ei kerkee enää juokseen. Arnolle! Äkkiä koittaa heti joku paikka, mistä haetaan lisää. Rlle hirveä kiire. Sitten viimeinen paketti ja ensimmäisenä Valtteri Hotakainen Jypiltä. Ainakin mun videossa nähty todella monta kertaa. Jypin Akatemiassa ja nyt on 4. kautta ylhäällä, että Jypin kasvattaja tosiaan. Sitten aika monta kertaa kyseinen mies kyllä muistakseni näkynyt, mutta Simon Suoranta meikäläisen videoissa, että Kärpissä aika pitkään pelannut nyt tokaa vuotta Ässissä. Ja että kultakypärä kertoo olennaisen. Erittäin kyllä hyvä hankinta. Oisin toivonut jopa tuossa saatu Ilvekseen. Varmaan se olisi ykköskentässä, että heilahtaisi. Kyllä. Tärkeä pelaaja Ässille. Varmasti. Jos loukkaantuu, niin Ässillä käy samalla kuin Ilveksellä. Mm. Sitten Lukossa, niin Kaapo Kähkönen. Aika hyvän tason maalivahtaja kanssa. Yksi, mikä on A-junnuista ja Tutosta lähtien ollut pelannut aika lailla kans 90-yli prosentuaalisesti ja päästetty maali ja tilannekaan hänellä ei ole ollut missään kohtaa mikään kauhean iso. Ei, viime kausi vähän vaikeampi, mutta nyt tällä kaudella loistaa. Se ei löytyy tässä. Päästöt on, kaikki on mennyt alleen kolmeen oikeastaan pysynyt. Että viime kausi oli vaikeampi, mutta nyt tällä kaudella on päässyt huippuiskuun. Joo. Sitten seuraavana meillä onkin Matias Porselandi. Hyvä hankinta. Kyllä. Tokaa kautta vasta HPK:ssa, sitä ennen ollut Vladivostokissa ja Podolskissa ja Brynassa. Pelannut muualla kyllä aika paljon, mutta nyt tokaa kautta paluu kotiin HPK:ssa. Joo, muistaakseni. Pelannut aikaisemminkin Amerikan pallokerrassa kyllä. Että sitten viimeisenä Valtteri Virkkunen. Ja Saipassa pelannut aika paljon, mutta Bluesissa kävi 2014-2015 vähän, kun se olisi sanoa, kääntymässä. Mutta ei sen enempää näistä korteista. Muistakaa tykätä, kommentoida, peukkua ylös, alas,
kommentoiden kesken 10 SM-liigakortteja. Kyseisiä kortteja puhutaan siis tämän näköisestä pinkasta, että kyllä niitä löytyy. Jos monta kostipinkkaa... Pistän vielä oman panokseni siihen, että multa tulee kanssa jonkun verran tuplia, eli nyt se kommenttikenttä räjäyttää sieltä, niin rupeaa korttia paukkuu. Toisin sanoen voidaan sanoa, että periaatteella, jos te rupeatte miettimään, tulee liikaa basickejä, niin tämmöinen pikku hieno kasa näitä löytyy, näitä ihan spesiaalikorttejakin, että kommentoiden kesken, että sanotaan, että suoranaisesti, että vähintään kun 10 kommentoijaa tulee, niin 10 kesken lähdetään 1 10 heittää, mutta sitten jos rupeaa tulemaan, niin kuin esimerkiksi lähdetään ajattelemaan lähemmäs 100, niin sitten aletaan katsoa vähän enemmän, että kyllä, kyllä kortista löytyy. Kommentoiden kesken, muistakaa tilata mun kanavaa J.J. Virta, tsekakaa linkki alapuolta, me käykää tykkää tilaamassa hänenkin kanavaa, tykätkää hänen videoista. Tällä kertaa näihin tunnelmiin, näihin tilanteisiin, morjens. Terve.